Remo täällä ja tervetuloa jälleen kerran uuteen viikon jengijaksotukseen. Tällä kertaa kyseessä viikko 50. Kattokaa tota bänneriä. Ei helvetti, tää ei oo ammattitaito, mutta kuitenkin. Viikko 50 tai päivämäärällä 11. joulukuuta siis tullut taas uusi viikon joukkue. Ja myös sen viikon joukkueen lisäksi katsotaan näitä muita erikoiskorttiversioita, niin kuin tuossa kuvassa näkyvä Stamkos jo valmiiksi. Se on kyllä aika hullu kortti, mutta kuitenkin siitä myöhemmin. Aloitetaan perusmeiningillä tarkastamalla viikon joukkue. Tämän viikon joukkue sisältää sellaisia pelaajia kuin Pavel Datsyuk, Ryan Getzlaf, Mike Santorelli, John Carlson, Aaron Ekblad, Antti Raanta ja Jussi Markkanen, suomalaismaalivahdit. Nick Foligno, Martin Hanzal, Tommy Wingles, Radko Gudas, Mark Stewart, Per Ledin, Kyle O'Reilly, Chris Connor, Stephen Elliott, Tristan Pomerleau, Max Domi, Jean Rattel ja Connor Rankin. Eli taas tällainen viikon joukkue tullut. Siis tietysti samaa kaavaa noudattelee kuin joka ikisellä aiemmillakin 11 viikolla. Kärki on kapea ja pelaaja löytyy sieltä sun täältä. Monimuotoisuus on voimissaan. Tästä viikon joukkueesta löytyy sitten yhteensä 4 pelaajaa, joista tulee toinen erikoiskorttiversio. Nämä ovat Pavel Datsyuk, Carlson, Foligno ja Max Domi. Yllättävää. Potenssiin Movembereita on 3 kappaletta. Ne ovat Ryan Getzlaf, John Carlson ja Mark Stewart. Kyllä. Pelaaja jälleen 7 eri liigasta. NHL:stä 11, AHL:stä 3, Ruotsin ja Suomen liigoista 1 ja CHL:stä yhteensä 4 jakaantuen OHL, VHL 1, QMJHL 2. Täältä nyt taas huomaa näitä pelipaikkakohtaisia juttuja taas. Nelosketjussa kaikki CHL-hyökkäät on vasempia laitureita. Ja 5 NHL-hyökkäjästä, siis 6 NHL-hyökkäjästä 5 on senttereitä. Tää on ihan perusjuttu ja nää tulee jatkumaan ihan tän pelin loppuun saakka, kenties kuinka pitkälle jatkumaan alusta loppuun. Ja myöskin nyt kun 11 viikkoa jo kyseessä, niin näitten boostien kohdalla, niin en mä enää jaksa valittaa siitä, että kuinka pieniä ne on. Nyt ollaan tultu siihen pisteeseen. Tää nyt on vaan totuus, mikä on pakko hyväksyä niin sanotusti. En mä muuta keksittävää sanottavaa tähän asti nyt keksi tästä itsessään viikon joukkueesta. Joten ihmeessä voidaan siirtyä sitten näihin muihin erikoiskorttiversioihin, mitä tuli 14 kappaletta yhteensä peräti viimeisen viikon aikana. Joten katsotaan ne sitten vaan järjestyksessä. Eli aloitetaan jälleen näistä kausierikoiskorttiversioista. Ja nämähän ovat joulukuulle nämä Winter Classic-kortit. Näitä tuli 2. Brent Seabrook oli näistä huonopalkkaisempi. Useita näistä pelaajista niin en löytänyt marketista, joten pistän tähän tän EA:n laittaman bannerin tähän nyt näkyviin, niin kuin nyttenkin laitoin. Ja Seabrook, niin sen palkka olisi 1700 ja sen boostit on 1 pykälän paremmat kuin sitä aikaisemmin tulleella merkkipaalulla, eli siis toinen erikoiskorttiversio Seabrookille. Joo, erikoiskorttiversio tuli, koska hän taklasi kerran. Aika perus. Tässä sitten tämä Seabrook huutin ulkopuolella. 9-2 kokonaisuus.
Tosin puolustava pakki, jos tarkoittaa sitä, että tietyt statsit eivät ole mitään, niin kuin laukaisujen tarkkuudet, harhauttaminen, reaktiotaidot, etc. Parhaimpina statsina sieltä löytyy muutamia 92-osia. Itse asiassa tosi paljon. Paljon niitä on? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 92 yhteensä. Joo, nopeus 87 voisi ollakin ihan sinänsä laatu. Jotkut tykkää. Toinen Winter Classic oli Semen Varlamov, jonka palkka on 1810. Tämän boostithan taisivat muistaakseni olla 2212. Olisiko se mennyt niin? Mut ei se ihan kakkosta ollut kuitenkaan. Ja Varlamovista se mielenkiintoinen juttu, että sen alkuperäinen joukkuehan on Washington. Tämä on Washingtonista sen takia, koska se talviklassikko, tää kortti, minkä takia se tuli, niin johtui siitä, että se pelasi kerran Winter Classicissa maalissa. Ja kun se pelasi silloin Washingtonissa, niin siitä tehtiin kortti. Hyvä. Mielenkiintoinen innovaatio. Palkan mukaisesti tää Varlamov olisi se 92 täällä. Maalivahdista ei sen enempää, ne on semmoista samaa pullamössöä alusta loppuu ihan kaikki. Täältähän voisi tietysti sanoa sen, että korkeet on aika heikot. Hui että, mä yksityiskohtaistin maalivahti. En testä kyllä enää ikinä, vannon. Sitten siirrytään ottelun tähtipelaajakortteihin, joita tuli peräti 6 kappaletta. Mennä viikolla. Mika Zibanejad oli näistä huono palkkaisin 1590. Boostit 12110. Häh? Se banneri näytti, että sillä olisi ollut 84 puolustus, mutta tässä lukee, että 83 ja palkkakin sanoi, että se olisi 83. Siis katsotaan vaikka, otetaan tämän episodin ainoa peruskorttivertaus. Se on nyt tällä kertaa vähän nopeampi, jos tulee nyt. Eipä paljon se puolustuslukema muuttunut siellä. Tämä on mielenkiintoista, tämä on hälyttävää peräti. Kai mä sinne hutin ulkopuolelle laitoin sille +1 puolustuksen ihan läpäällä, vaikka ehkä olisi pitänyt, mutta mennäänpä sinne. Vaikkakin täällä hieman boostisekaannuksia Zibanejadin kohdalla on, niin kuitenkin pitää muistaa se, että sillä on 90 nopeus. Ja se on aika laatu loppujen lopuksi. Joten kannattaa ihmeessä kokeilla, jos hinta laskisi, mutta ei se kyllä laski. Mikä se nyt on, että en minä tiedä. No sitä erikoiskorttiversioita, varsinkin näistä, mitä on niinku myynnissä yhden päivän, niin niistä ei kyllä tiedä yhtään mitään loppujen lopuksi. Brian Little. Ensimmäinen erikoiskorttiversio sitten NHL 13. Boostit 12111 +1,2 ja palkka 1620. 88 on Brian Little Hutin ulkopuolella. Aika perus. Nykyään ne rullaa sen aina sen yhden pykälän melkein siinä. Hutti kokonaisuuden yläpuolella, ettei ero repeydy liian suureksi. Lidlin parhaimpina statsina löytyy 89 ja ihan liikaa, sanotaan vaikka näin. Tasapaksu aika muuten sitten loppujen lopuksi. Jonas Andrewtista toinen erikoiskorttiversio, tällä kertaa se on ottelun tähtipelaajakortti, koska pelasi 0 pelin tuossa. Eilen itse asiassa suoritus ja kortti on niin uusi, että ei edes banneria ehtinyt tulla, mutta minä sen tuolta bongasin nyt kuitenkin. Boostit on toisen version mukaiset. 44223 +3,0. Plussaa tulee 1,2 pykälää Hut Liveen nähden ja palkka on 1630. 87 Enraath Hutin ulkopuolella. Mun piti kaivaa tämän perustatsit takaisin, kun mä menen näiden maalivahtien kanssa sekaisin näistä statseista, kun tulee niinku uusia erikoiskorttiversioille näistä putkeen. Trubasta ei nyt löytänyt ottanut tähtipelaajakorttia, joten käytetään EA:n banneria siihen. Eli Jacob Trubasta tuli myös ottanut tähtipelaajakortti, jonka palkka olisi 1660. Pakille ihan ok. Myös siis tietysti toinen erikoiskorttiversio ja boostit on 23433 +3,0. Ja plussaa tulee 1,4 pykälää edelliseen Hut Liveen nähden. 88 on ottelun tähtipelaaja Trubaa Hutin ulkopuolella. Sieltä mielenkiintoisesti löytyy parhaat statsit fyysisyysosastolta. Mielenkiintoista. Tää on taas semmonen aika massapelaaja.
voit käyttää, se on ihan laatu sinällänsä. Mutta mulla on rankingit, jotka on absolutismi minulle. Sanotaan Bernie Järinkin kohdalla mennään sitten näillä bännereillä. 1790 olisi palkka, eli sama palkka kuin Carey Pricella ja Tuukka Raskilla normina. Boostit 2,3333, eli plus 2,8, eli plus 1 pykälä edelliseen Hood-liveen nähden. Bernier olisi noin semmonen 91, sanotaan näin. Nämä maalivahdit tämmöstä höttöä alusta loppuun, ei se tarvitse tehdä se palkka suunnille. Se on se 1,790, eli sama kuin Raskilla ja Pricella. Sitten viimeinen ottelun tähtipelaajakortti, joka on Sergei Bobrovski! Boostit on 11212 plus 1,4 ja sen palkka olisi 1810, eli sama kuin sillä Varlamumilla myös venäläiset nyt sitten tasoissa taas vaihteeksi. Tämän Bobrovskin kohdalla on kuitenkin mielenkiintoista se, että miksi se sai tän. Nimittäin se sai tän siksi, että Florida ampui tätä vastaan 55 vetoa. Vaikka kolme niistä meni sisään, niin se sai tämän kuitenkin, kun ne kerta voitti sen pelin. Mutta siis Florida, 55 vetoa. Siis missään baarissa ne Kolumbuksen pakit oli ollut edellisenä iltana. Se on ihan järkyttävää. Florida sai 55 vetoa. Bobrovski 92 saman tapaan kuin Varlamovikin. Ei siitä kaipa sen enempää sitten. Paitsi että... Sitten siirrytään merkkipaaluihin ja siellä mennään Shane Horkoffin bannerilla ensimmäiseksi. 900 peliä siis syynä, palkka 1500, eli ei mitään. Boostit on 11112, eli plus 1,2. Joo, mä sanoin, että mä en valita niistä boosteista yhtään, niin enpä nyt tee niin. Joo, mennään sinne Hutin ulkopuolelle vaan. 84 maan mainio Horkoff Hutin ulkopuolella. Siellä on vähän semmoista materiaalia, mitä kyllä karsastan. Sen näkee aika kauaskin. Aloitukset tosin ihan ok. Juu. Marek Zidliki. Seuraava merkkipaalu. Kaikki nämä on niin vanhoja äijä. 1520 palkka. Boostit 11222 plus 1,6. Syynä oli 300 syöttöpistettä uralla. 85 Zidlitski. Juu, ei täällä mitään kauhean ihmeellisiä statseja loppujen lopuksi ole. Vanhaa ja tsekkifanit ostaa varmaan. Sitten jotain kummallista. Daniel Alfredson. No joo, kerta nää perustiedot tästä ensin. Täällä on plus vitonen kaikki. Mä voin heittää sen bannerin nyt kohta, eli tän palkka 1610 ja nyt heitetään se banneri siihen. Alfredson siis sai merkkipaalun siksi, että se lopetti uransa. Lopetti uransa. Tän boostit on tasan plus 2. Joo. Mä en ole aivan selvillä siitä tästä EA:n ideologiasta tämän asian suhteen, joten mä vaan annan sen niinku olla. NHL 14 tämmösiä merkkipaloja tuli tasan yksi kappale. Ei kun tuli niitä kaksi. Kaksi tuli. Sami Kapanen ja Ryan Smith sai merkkipaalut siitä hyvästä, että ne lopetti uransa. Daniel Alfredson sai sen nyt. Plus 2 kaikki. Laitetaan alkuperäiseksi joukkueeksi täältä Ottava. Ja pistetään sinne vaikka joku plus 2 boost. Ja sitten heitetään joku banneri sinne uusille konsoleille, että siinä on Alfredson, joka on Detroitin paidassa, ja siinä on Detroitin pelaajakuva ja kaikkea muuta hauskaa, mukavaa. Ja sitten vielä päälle se, että niinku, tämähän on siis EA:n legendakäytäntö. Sinne vaan pistetään se plus 2 boosti ja sitten se on siinä. Uutta ei muuten tule. Joo, uutta ei muuten tule. Joten mennään katsoa se huikea Alfredsonin legendakortti sitten niinku. Huikea 88 oli siis Alfredson nähtävästi parhaimmillaan urallaan.
on kyllä NHL:n taso noussut huomattavasti, koska täältähän me muistamme parhaimpana 103 pistettä. Hoi voi. Alex Semin, tää olisi varmaan ihan hullun laatu pelaaja kyllä. Maksas vaan 30 tonnia, vois ostaa, mut ei, hoidetaan ne kokoelmat ensin nyt. 1620 palkka plus 1221 plus 1,4. Semin sai merkkipaalun siitä hyvästä, että se sai 500 pinnaa täyteen NHL:ssä. Joo, mä selailin tänään näitä Seminin statseja tuolla netissä ja mä huomasin jotain ihan ihmeellistä. Niinku esimerkiksi sen, että Alexander Seminillä on parhaimmalta kaudelta plus 36 tilastoissa plus miinus lukema. Plus 36. Miten se voi olla mahdollista, jos Sidney Crosbylla, Ryan Kesslerillä ja Jonathan Tavesilläkään ei ole ikinä ollut uralla niin suurta lukemaa yhdellä kaudella. Siis se on ihan käsittämätöntä. Siis tää Semin tässä, niin sen puolustus ei kyllä realistisesti ajateltuna ole 81 normina. Ei. No mutta vaikka oma pää nyt ei ihan aina ole kunnossa, niin Semin on kuitenkin laatuhyökkäys päässä. Oikeassa elämässä silloin kun jaksaa pelissä aika silleen niin kuin tehokkaastikin. Ja se tekee itse asiassa Seministä tosi laadukkaan pelaajan, varsinkin tästä merkkipaalusta. Parhaas statsi, 93 harhauttaminen. No se on jo jotain. Ja 91 nopeuskin sieltä löytyy. Laukaus, luistelu, kiekon käsittely, kaikki jäätävää. Jos tätä peluttaa oikein äijien kanssa, niin tää voi olla siis ihan täys tähti. Loppujen lopuksi hyökkäyspään statsit on niin jäätävät loppujen lopuksi ollakseen vaan 30 tonnin arvoinen pelaaja. Jaromir Jagrista toinen merkkipaalu. Kuinka kohan monta näitä sitten loppujen lopuksi tulee, mutta joo, palkka 1720 ja boostit on siis 32323 plus 2,6. Jager. Potenssi Movember. Kyllä. Ja Jagerhan sai tämän siksi, että se nousi NHL:n pistetilastossa viidennelle sijalle jo. Jo viidennelle sijalle kaikkien aikojen tilastossa. Tästä tuli niinku kauhea ääli. No niin, Jager on se hullu äijä, kun se nousi sieltä 20 senttiä lyhyemmän Marcel Dionin ohi siellä tilastossa. Mutta kun voin oikeasti käsittää sen, että niinku Jager olisi jo nyt siellä on kaksi, jos se ei olisi mennyt höntsäälle KHL kolmeksi vuodeksi. Jos nyt miettii, niin kuin tyhmä tämä Jager oli siinä. No ei se välittänyt niistä tilastoista. Joo, mutta siis ajattelen nyt, että se voisi olla niinku kakkos siellä jo Gretzkin jälkeen, jos se olisi... 91. Tämä merkkipaali Jager heittää taulun sellaisia lukemia, mitä sen oikealla legendakortilla ei koskaan tule olemaan, niin kuin 87 puolustustietoisuus. Hehe. Mutta Jager, joo, sitä perus hidasta kauraa niin kuin aina ennenkin. Kyllä aikamoisen luisteluboostin tarvitsisi, että mun jengiin pääsisi ihan sama kuin hyvä ja kuinka hyviä ne muut statsit oisivatkaan. Viimeisimpänä Steven Stamkos, ja arvatkaapa löytyisikö sen merkkipaalu tai Movember tuolta. No hei todellakaan, että heitetään EA Banneriin, heitetään sitten peliin. Joo, eli tämän Stamkosin palkka olisi 1820. Ja siis todellakin potenssi Movember. 250 maalia täyteen Stammerille. Vaikka nuori äijä kyseessä. Mä en nyt ihan muista, kuinka mones se oli, joka sai nopeimmin nyt sitten sen 250 maalia täyteen. Mutta kyllä sen täytyy olla siellä aika kärkilukemissa. Kärkikahinoissa. Mutta joo, tänne Stamkosin boostit. Tasan plus 1. Jaahas. Eipäs aleta mälläilemään sitten niillä boosteilla nyt sitten nähtävästi, mutta tämä on ihan normilogiikkaa kuitenkin. Katsotaan miten kausi etenee ja se siitä. Täällä kuitenkin on se Movember siellä alla. Stamkos ylivoimainen omiensa joukossa. 95. Ja statsista näkee suoraan, ne on kaikki vaan plus 1 ja se siitä. Siis tuskin mun tarvii, että niinku sanoo yhtään mitään tästä. Varmaan jollain lähes millillä menisi, jos laitettaisiin lähtöhinta 50 nyt.
ihan helposti. Siis ei, ei. Siis mun on ihan turha sanoa, että tää meni suoraan Dream Teamiin. Ok, no niin, muut erikoiskorttiversiot nyt käyty ja katsotaan se joukkoja tästä saman tien. Eli tämmöseltä näyttää ja täällä nämä perusajat taas tungeutu tänne. Siis todellakin peräti 4 maalivahtia näistä erikoiskorttiversioista tuli edellisen viikon aikana. Tämä on kasvava tämä lukema tällä hetkellä. Voidaan katsoa jotain ihan perustätseä. Vaikka taklaaminen. Joo. Eiks täällä Stamkos Semin? Aivan näin. Sitten aloitukset huvikseen. Horkov! Katos. Lämärin voima ja läpällä Stamkos sieltä taas vaihteeksi. Ei noita jaksa kattoo. Ei kun Stamkos on niin ylivoimainen. Stamkos on niin ylivoimainen tässä varsinkin. Ja sit nopeus. Kyllä täältä näkee saman tien, että ketä mä suosia ketä en. Ihan perusmeiningillä. Hyi Hermanni. Siinä tulee se raja. Voi Horkov. Täällä on tätä massaa. Sitten tulee laatu. Ja sitten tulee unelma. Perus. No niin, mennään niin viikon jengi pelaa sitten. Jotenka tietysti palkkajärjestyksessä aletaan rullaa. Mutta tässä väliin täytyy tietysti sanoa se, että ketä jää pois. Taas vaihteeksi hopea pelaaja ihan liikaa, jota ei löydy marketista, eikä minulla ole aikaa odotella. Siellähän on joku pelaaja se, kuka se nyt olikaan. Andre Rankel on ollut jo 11 viikkoa silleen, että en ole nähnyt peruskorttia ikinä milloinkaan. Ja se oli ekassa viikon jengissä, mä en yhäkään tiedä se boosteja. Se on vaivaavaa, mieltä vaivaavaa kyllä. Eli tästä jengistä jää valitettavasti pois Rankin. Ledin, Uraili ja valitettavasti Jussi Markkanen. Mitäs mä voisin näistä sanoa? No, sanotaan sitä Markkasesta ensin vaikka, että tämähän on siis ihan huikea suoritus, että Markkanen on täällä viikon jengissä nyt sitten. Taas vaihteeksi ainoana SM-liigalaisena vanha äijä. Ja siis ois norminakin paras kokonaisuus suomalainen pelaaja Euroopassa tässä pelissä. 7-9. Ei sitä katsota kuitenkaan, se on 7-9 siellä. Nyt O'Reilly, niin tämähän on, tästä nyt muuta sen muutaan kuin se, että se on 1,380 palkkaa, eli ei mitään, mutta tämähän on siis Ryan O'Reillyn veli, mikä kaikki varmaan aavistikin naamasta jo, nimestä jo. Ja täällähän näitä veljiä ihan riittämiin täällä vaihteeksi taas. Täällähän on Markus Folinou. Ja sitten täällä on Max Domi. Siellähän on se Fire Die Domi. Ja sitten täällä on tää Joey Ratelle. Tähän on suku tälle Jean Ratellelle. Jotka jotkut tietää kuka se on ja jotkut ei. Siis puhutaan ihan superlegendasta. Okei, Juksasin ei se ole suku sille. Ei se ole sukua sille. Ei oo. Juksasin. Mut sit täällä on tää Ledini täällä. Niin. Joo. Aika vanhat pensselit on. Nimittäin tähän on täältä Ruotsin liigasta niin tuoreimmat kuvat, mitä on kotimaan liigan pelaajista sieltä, niin on NHL 12 päivitys siis. Eli todellakin vanhoista pensseleistä puhutaan. No, kuvassa on masentunut mies silloin HV:stä. Silloin onnistunut oikein yhtään missään siihen aikaan. Vanha ja nyt ei ole kuitenkin. Mites sitten vielä tää Rankin? No ei sitä voida katsoa, mutta ainakin me tietää, että kuka on kaikista Rankin. Kärjestys täältä näin. Aloitetaan maailman ennätyksellä. Tristan Pomerleon palkka on 750. Mä en uskonut, että tää päivä enää tulis. Mutta Pomerlo heittää kaikkien aikojen surkeimman lukeman ikinä. Ei näin. No joo, mutta plussat on 1,3323 plus 2,4. Ja katastrofi odottaa hutin ulkopuolella. 5-1. Se on niin laatu kuin olla ja voi. Joo, Ratellen boostit on 1,2212 plus 1,6, eli toisin sanoen säälittävää.
ja palkka 760 pääsi myöskin aika lähelle. Voi ei, se olisi jakanut ykkössijaa surkeimmasta sijasta, jos ei olisi tullut Pomerleot. Se näkee myös sitä kokonaisuudestakin Hutin ulkopuolelta. 5-2, siis vain piirun verran Pomerleota parempi siis. Voi voi. Ja sitten me pompataan nelosketjusta suoraan ykkösketjun Ekbladiin, jonka palkka on 1260, mikä on NHL-pelaajalle aika paskaa. Plussat on 22311 plus 1,8. Eli suoraan sieltä Barry Goldsin jengistä on tää oletus. Pelaa siis CHL:stä. Viime kesän ykkösvaraus on nyt täällä sitten huonona NHL-pelaajana. Jota tosin voi säälittävän helposti boostata taas vaihteeksi kuitenkin. 73, siis Ekblad, perusversio Hutlivestä. Oikeasti siis. 82 nopeus, mikä näkyy siis periaatteessa kortissa, koska kaikki luistelussa on 82 sieltä. Parhaampana statsina voidaan kaivaa kuitenkin 88 lämärin voima, mikä ero tosin katoaa boostatessa sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Max Domista tulee kuukauden sisään toinen viikon tähti. Siis käytännössä enemmän kuin se koko faija uralla, mutta Domin boostit on 23322 plus 2,4 ja palkka nyt CHL-pelaajalle jälleen kaikista paras 1340. 7-8 on jo tää Domin toinen Hut Live Hutin ulkopuolella. Tosin jos muistetaan tietysti se, että tällekin mahtuu peräti 14 boostia, niin aivan säälittävän helppo boostata ihan täyteen. Sieltä löytyy parempana statsina 86 ketteryys, 86 lämärin voima. No tää Domi semmonen kunnon hyrrä, ihan perus. Chris Connor on oletuskokoonpanoista Washingtonissa, joten oli helppo löytää se, vaikka nyt on merkitty Washingtonin farmijoukkueeseen. Connorin boostit on 1211 plus 1,2 ja palkka 1350. 78 siis Connor Hutin ulkopuolella, että ei mitään ihmeellistä tälläkään saralla. Stefan Elliotin kokonaisuus herättää närää. Tää äijä ei oo ihan kehittynyt odotetulla tavalla ja varmaan siksi ne laski sen kokonaisuutta nettikokoonpanoihin, minkä takia se on nyt vaan 7-6, koska palkkahan on tosin 1410kin jopa. Boostit on 11211 plus 1,2 taas vaihteeksi. Ja tästä näkee sen, koska Hutin ulkopuolella Elliothan on 78. Eli pikkasen parempi nyt sitten tähän heittelee näillä huonommilla pelaajilla. Kato, kun näillä huonoilla viikonjengi pelaajilla se kokonaisuus on parempi Hutissa kuin Hutin ulkopuolella. Ja se vaihtuu päinvastoin, mitä paremmaksi mennään sitten loppujen lopuksi. Ja Stefan Elliot on siis 78. Pakkina 86 nopeus AHL-pelaajalle kuitenkin. Semmonen perus. Ei näistä AHL-pelaajista oikeesti jaksa hypättää. En näitä kukaan kuitenkaan halua sitten loppujen lopuksi. Pitkästä aikaa viikon joukkueessa on Kovanaama. Vaikka onkin nyt tsekkiläinen. 1480 Radko Gudasin palkka. Boostit 11122 plus 1,4. Gudas 85. Parempana statsina jotenkin käsittämättömästi 92 taklaaminen. Nyt kyllä joku statsi jossain heittää. Mä en ymmärrä, miten sillä voi olla 92 taklaaminen oikeesti siellä. Kun se näyttää, että se on normina niin 87 ja nyt 89 taklaaminen siinä. Paitsi mitä mä en muista. Hetkinen. Niin, 89 taklaaminen. Mä oon vähän sekasin, niin kyllä se pitäisi olla silleen, että fyysisyys tulee taklaaminen plus voimakkuus jaettuna kolmella. Eikä muilla ole siihen vaikutusvaltaa. Muut vaikuttaa siis niin minimaalisen vähän, että niitä ei oikeasti kannata ottaa laskukaavoihin mukaan. Ei. Mark Stewart. Käsittämättömästi tästähän tuli Movember-kortti. Ekalla Movember-viikolla niiden 30 joukossa oli niistä niinku huonoin. Ja kaikki oli silleen, että menee niinku just nippanappa pikamyyntihinnalla. Ja se siitä. Mutta EA on tämmönen kierropaska, että ne just pistää niitä erikoiskorttiversioita niistä, joista vähiten sitä odottaa. Plussat on 11133 plus 1,8. Ja palkka 1510. Koska puolustava pakki, niin tietysti Stuart heittää pikkasen isomman eron, eli on 86 sitten loppujen lopuksi.
peruspuolustavan pakin statseja hän löytyy sieltä ihan kunnolla niinku kurinalaisuus ja lämärin tarkkuus taas hännän huippuna siellä. Antti Raanta hyötyy ihan kaikesta mahdollisesta, mitä tieleen tulee. Sehän se olisi täällä, jos Crawford olisi loukkaantunut. Ihan sama, mitä se Raanta pelaa siellä maalissa, huonosti vai hyvin, niin kuitenkin kun Crawford tulee takaisin, se kuitenkin pelaa ihan sama, mitä oikein tapahtuisi siellä. Raanan palkka 1520, että eihän se nyt tietenkään mitään ole suunnille. Boostit on 222212 plus 1,8. No jopas. Raanta suunnilleen se 84 olisi sitten Hutin ulkopuolella täältä. Oikeasti siis kuinka monta suomalaista maalivahtia on siis oikeasti tullut jo nyt erikoiskorttiversio? Miettikää. Ykkösketjun oikeasta laidasta jo löytyy Mike Santorelli, jolla on erittäin vanha pelaajakuva tässä Hutti-kortissa. Plussat on 11311 plus 1,4. Jaas. 1580, mutta silti kaikki Toronto-fanit ostaa. 86 Santorelli täsmää. Tosin kuva ei. Paras tätsi 89 harhauttaminen yllätti. Paljon se teki viime kaudella? 2849. Jaa. Tommy Winglesista toinen Hut Live. Plussaa tulee yksi pykälä siihen edelliseen nähden. Nyt palkka on 1630. Ja boostithan on siis 22243 plus 2,6. Winger sitten jotenkin täsmää myöskin siis. Kun mä muokkasin tätä, niin mä huomasin, että tää oli niin hilkulla olla 88, että jos mä boostasin kuntoa, niin sen kokonaisuus nousi. Mä en oo ikinä ennen nähnyt sitä. Siis kunnolla sen kokonaisuus nousi, se oli niin lähellä. Martin Hansaalista tulee ensimmäinen Hut Live. Sen palkka on 1680 peräti. Kokonaisuus näyttää 88 tässä. Normikorttihan on 1600 palkkainen, että sinällänsä palkka on oikeutettu, kun boostit ovat 11122 plus 1,4. Joo, onhan tää Hansaali, tää on yksi näistä tunnetuimmista tankeista tässä pelissä. Hansaalhan on siis niinku paras hyökkääjä tsekkiläisistä taklaamaan sitten Martin Hansaali, että voitte miettiä. Ehe, Hansaarit löytyy sitten semmosia statseja, mitä voisi olettaakin 2-metriseltä äijältä. Eli harhauttaminen on huonompi kuin reaktiotaidot. Nopeus ei ole mitään. Ja niin edespäin vähän niin sanotusti. Ei kyllä keskellä kannata käyttää, sanon vaan. Aloitukset paistaa kilometrien päähän. Nick Folinostakin jo toinen Hut Live. Plussaa tulee taas plus 1 edelliseen nähden. Palkka on jo 1700. Se on kyllä sinällään sen laatu. 88 luistelu, mutta siellä on sitä tasapainoa taas mukavasti. Plussat on 22243 plus 2,6, eli täsmälleen samat kuin Wingelsillä esimerkiksi. Folinokin oli niin lähellä olla se 90 loppujen lopuksi. Tää on näitä taas näitä yksityiskohtaistettuja statseja täällä. Taas vaihteeksi vähän niinku, ei niistä sen enempää sitten loppujen lopuksi. John Carlson potenssiin, Movember myöskin. Siellä on kaikki muut, statsit on tasavahvoja. Laukaus vähän jää jälkeen, on tosin pakki. 1720 palkka on siellä pakeista aika lailla kärkitasoa, jopa melkein. Koska toinen versio on kyseessä, niin 23423 ovat boostit. Eli plus 2,8, plussa tulee tällä kertaa 1,2 pykälää edellisen Hut Liveen nähden Carlsonille. 92 Carlson Hutin ulkopuolella kiekolliseksi pakiksi kuitenkin aika heikko harhauttaminen loppujen lopuksi noin hyvältä pakilta. Aika heikko laukauksen tarkkuus. Ei kovin nopea niin kuitenkaan ollakseen niin kova palkkainen pelaaja. Tää on semmonen vähän enemmän menee Shea Weberia kohti. Noi statsit. Ja kurinalaisuuskin siis ihan hirveä, en kyllä käyttäisi. Meillä on täällä ylivoimainen top 2 jäljellä. Palkastakin sen huomaa, Ryan Getzlaff. Siellä 2, tosin kokonaisuudessa 1, mutta koska Datsukin kokonaisuus paskottiin, niin ihan perus. 1820 palkka, Ryan Getzlaff on myös potenssiin Movember. Getzlaffin boostit ovat voivaiset 11211 plus 1,2.
mutta se on ihan perusaloitus loppujen lopuksi tässä pelissä. 94 Hootin ulkopuolella sai täsmälleen samat pisteet mun rankingeissa kuin HFC Raymond, vaikka ne on ihan pelaina päinvastaiset. 88 nopeus Getzlaffilla täällä. Ei oikeastaan paljonkaan, mutta jotkut sitä sitten on sitten taas aika hyviä. Ja sekin on aika lailla tankki sitten loppujen lopuksi. Mutta tosin aika törkeen kallis. Tietysti jäljelle jäi vain taikuri Pavel Datsyuk ylivoimaisella palkalla 1900. Jos tästä Datsyukista vielä yksi erikoiskorttiversio tulee, niin se on sitten yhtä hyvä kuin viime vuonna sen, sillä oli se paras versio, oli merkkipaalu 97, NHL 14. Datsyukista, koska toinen versio, niin plussat on 23322 plus 2,4, jälleen plus 1 suhteessa edelliseen Hoot Liveen Datsyukille. Tätähän pystyi vaan odottelemaan tässä 96 Datsyuk Hootin ulkopuolella. Ero on aivan massiivinen tietysti, 5 pykälää jälleen kerran. Sieltä löytyy nyt lähes jo sellaisia statseja, mitä löytyy jo viime vuonna normikortiltakin. Niin kuin harhauttaminen vielä vähän ontuu, vielä vähän. Nopeuskin vielä pikkasen jäljessä. Eiku hetkinen, kyllä nopeus oli nyt parempi. Niin se oli se kiihtyvyys, mikä oli jäljessä. Muuten kyllä menee pikkuhiljaa kohta jo. Toivottavasti se normidatsukin, viime vuoden normidatsukin edelleen myös perustat siis tietyissä semmosissa. Todella aika hölinä. Voisi ehkä vähän leikata. Olen niin väsynyt, että nyt kyllä lopetellaan tästä pikkuhiljaa. Eli tässä siis tää kokonaisuus, tässä saan tämän joukkueen. Ja siellä oli tietysti niitä, joita ei muokattukaan. Katsotaan ihmeestä näitä statsia tästä. Noita nyt jaksa kattoo niin paljon. Paklaaminen. Gudas. Rauttaminen. Datsyuk. Kurinallisuus Datsyuk ylivoimainen. Hyi Gudas. Hyi. Sieltä löytyy Datsyuk. Ja Getzlaff. Ei noita jaksa kattoo nopeus vaan tästä. Datsyuk ylivoimainen tällä kertaa siis. Pääs lähelle Dream Teamiin. Pääsikö vai ei? No ei päässy. Just mä sanoin käytännössä, niin ei päässy, ei. Massa ja huonot. Ja viimeisenä katsotaan se kuinka paljon, kuinka hyvä tää joukkue on siis Hootin ulkopuolella yhteensä. Ja täältähän löytyy siitä 4, 3,5, 4. Tällä kertaa, kun ykkösmaalivahti oli alle 8, mitä se on? Alle sen eliitin, mikä on siellä GM-moodissa. Niin silloin se pistää tohon vai onko se vaan 85, mä en oikein tiedä. Pistää tohon 4 tähden maalivahtipeli silloin. Jotenka, tämä tästä. Taas kerran viikon jengi höpötetty ihan läpitte. Ja nyt kyllä päässä pauketta kuuluu taas vaihteeksi. Tähän on hyvä lopettaa näin lyhyesti ytimekkäästi. Näkemiin ja viikon päästä taas hölistään erikoiskorttiversioista huviksi. Period Pence 2-on-1. Alex Kovalev beats Sergei Bobrovsky! You're an embarrassment to the department, Bobrovsky!